Hei hei, olemme nyt täällä Joensuun rantakylässä vähän tämmössä salaisessa puutarhassa. Ja tässä on sitten Ingmanin Tuutti, sukkulainen Rouhe testissä. Kuuma päivä, nyt on oikeasti hellettä. Ja on tässä pyöräillyt. Tähän me emme vastaa varmaan kuin joku 5-6 kilometriä, mutta Pokemon jahdissa. Pokemoneja on tullut löytynyt tuolta. Vähän sieltä täältä. Ja monella Pokestopilla käynyt. Saanut pokepalloja ja munia. Joo, ihan jänski homma. Ei se ole pelkästään junioreille. Kyllä me varttuneemmatkin voimme olla pokejahdissa. Ja... mutta siitä toisessa jutussa enempi. Nää pitää aina nuoleskella nää tämän näköistä jädeä. Onko me tuohon tarkennettu? Ei tee tarkennettu. Mutta maistetaanpas. On runsaasti suklaata. Tämmöllä kelillä tarviikin energiaa nyt. Aika tavalla. Vesipullo mulla on sitten mukana. Toivottavasti ei varasteta. Nähän sitä varasta, kun se on mulla tässä laukussa. Niinku perkele Niilo 22. Kaiken näköistä. Kaikki niille rosvoille kelepaa. Käsittämätöntä. Joo. Hei. On jäätelö hyvä, kun yksin syö ja... tälle jäätelölle... noin kun... partaankin tarttu. Tälle jäätelölle antaisin arvosanan. Mm. 4/5. Joo. Parempiakin on syönyt. Joo, pitää parta pestä sitten. Pitää käydä ihan tuolla joessa pesemässä sitten. Mutta 4/5. Älyttömän hienoa päivää, mänkkeen ulos työkin. Ulkona on kiva olla. Näin testattiin. Ingmanin sukulainen Rouhe. 405 kilokaloria. Se on ihan riittävästi. Joo, hei!